Ja noin. Tässä on mun tytär Nella. Tossa on Assi Sievinen, hyvää päivää. Pappa. Laari. Ihan, mikä nyt tulee mieleen. Moi pappa. Moi. No, sä vaikutat ihan tomeralta pikkutytöltä, että mitä saisi olla. Vaikka kakao. Kakao. No, mitäs harrastuksia sulla on? No mä oon käynyt kitaratunneilla ja mä tykkään piirtää. Joo. Mutta kaikkein kivointa on poimia sieniä metsässä. Mitäs sattukaan, koska itsekin olen noita ulkoilmaihmisiä. Että... Katsopas tuonne. Tuo komea eläin tuossa, niin minä olen sen aivan henkilökohtaisesti. Tässä olisi tää kaakao. Kitti. Tykkäät säkin retkellä? Siis joo, jos on vaan hyvä sää. Mennäänkö joskus kaikki yhdessä? No mennään. Pitää vaan kysyä sun äidiltä lupa. No ei siltä tarvii, jos sä annat. No niin, siinä kuulit. Ja sä muistat, mitä me sovittiin? Mennään saaraan ottaa kalavehkeet mukaan. Aivan. Eikä peruta reissua, vaikka satais kissoja tai koiria. Mä oon paikalla, vaikka satais lehmiä. Mä tykkään tästä tytöstä. No, mulla olisi vielä yksi juttu. No kerro. Olisi kiva joskus olla Helsingissä koko viikonlopun muuallakin kuin vaan sairaalassa. Joten voiko me tulla sun luo yökylään? No sitä pitää katsoa vähän myöhemmin, mutta eiköhän se onnistu. Kuules, voisitko hakea papan takia? Papani vanha. Sä varmaan voit järkätä asiat kotona niin, että pikkuvierasta ei koidu mitään ongelmia. No se olisi tarkoitus. Mutta pikemmin sen parempi. Joo, mä ajattelin kertoa Katarinalle tänä illalla. Täydellistä. Oli ilo tavata neiti Tamminen. Te olette äärimmäisen viehättävä. Sä oot ihan hassu. Mä tykkään susta silti, pappa. Moi moi. No, mitäs me sit keksittäis? Mä voin auttaa sua. No, apu kelpaa aina. Siistiä, että mun isällä on oma kahvila. No, mutta sä ootkin täällä kunniavieras. Ja tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Sulla on piikki aina auki. Mitä sillä piikillä tehdään? No sillä piikillä vedetään pirteillä niin paljon kuin jaksetaan. Mä haluan heti yhden. Mä tuon sulle. Mä menen käymään nopeasti tuolla keittiössä. Jos joku kysyy, niin sano, että mä tuun kohta takaisin. Joo. Moi. Mitäs sais olla? Olisiko tämän paikan omistaja? Mun isä meni käymään keittiössä. Ei kun mä etin Jiriä. Se tulee kohta. Otat se kahvia. Isä, tuolla naisella on sulle jotain asiaa. Isä. Voitaisiko me käyttäytyä kuitenkin niin kuin aikuiset ihmiset ja moikata kun tavataan? Moikka.